Päästetään teidät jännityksestä. Moottoriveneluokassa siihen osallistui kaikkiaan 21 venettä, joista 7 valikoitiin finaaliin, ja näistä finaalissa mukana olleista veneistä raati valitsi 1, ja perusteluina oli: vene on hyvin suunniteltu ja materiaaleiltaan sekä työnlaadultaan tinkimättömästi käyttötarkoitustaan varten tehty yhteysvene. Veneessä on selkeä, henkilöautomainen ohjaamo ja hyvät säilytystilat. Myös uudenmalliset ristiselkää tukevat istuimet sekä isot ovet saivat kiitosta. Lisäksi veneeseen nousu koettiin erittäin helpoksi. Moottoriveneluokan voittajaksi on valittu tänä vuonna TG Alpha. Palkinnon tulee vastaanottamaan Jan Gustafsson TG Alpha. Tämä palkinto kertoo jo paljon, että ihmiset ovat löytäneet meidän veneen ja pitäneet siitä. Ja en mä kerro siitä enemmän siitä veneestä, jokainen saa katsoa. Mutta mä halusin kiittää muutaman henkilön, joka on tehnyt paljon töitä tänne eteen. Ja erityisesti haluan kiittää 3 henkilöitä: Kim, Rese ja Benjamin. Kiitos, iso kiitos niille. Ja siirrytään purjeveneluokkaan. Purjeveneluokassa, niin kuin olette varmaan huomannut, niitä veneitäkin on paljon vähemmän esillä kuin täällä näitä moottoriveneitä, niin ehdokkaitakin oli vähemmän. Niitä oli kaiken kaikkiaan ilmoitettu 10, joista 5 karsiutui finaaliin. Raadin päätös purjevene valinnassa oli yksimielinen ja perusteet kuuluvat seuraavasti. Voittajavene on urheilullinen kokonaisuus, jonka asuttavuudessa ei ole tingitty. Veneen tilajako on perinteinen, mutta yksityiskohtien viimeistelyyn on pureuduttu huolella. Veneen kansirakenne on tarkoituksenmukainen ja vene on teknisesti kehittynyt sekä purjehtii hyvin. Purjeveneluokan voittajaksi on vuonna 2009 valittu Finflyer 36. Palkinnon vastaanottavat Hans ja Johanna Johansson Finjoksen.